Katowe 3, Markku Virtanen Turin Sarastus. Ja Matolle 2. Mestaruusottelu, ottelu numero 250, Oiva Kaakko, Ohoksen voitto, Pentti Mäkelä, Peräsiinijoen toive. Pentti Mäkelä viime vuoden tuonpesä.
kulma, se näkyy hyvin se.
mestari! Saanko pyytää palkintoja jakamaan Riihimäen kaupunginjohtajan Esko Hannisen. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Oiva Kaakko, on se voittaja. Thank you.
hyödyttää, saa yhden pisteen, ottaa 1-0. Epäkkyvi, 4-3-0. Takavyö heitto ja siitä tulee 4 pistettä ja samalla sitten Ismo-Kartesmaa saa toisen varoituksen. Ja matolla 3 on sitten Martti Uusirannalla 1 varoitus. Ja Vesterinen hyödyttää ja ottaa tällä hetkellä 9-0, koska mestaruusottelussa. Ja matolla 3 tilanne muuttuu. Ronkkiottelussa Mark Uusikanta. Takavyö heikkä, 4 pisteen suoritus. Ottelu on päättynyt. Matolla 2. Voittaja Jyrki Vesterinen vastaamaan Työväen Urheilijoita. Ylivoimainen pistevoitto 13-0. Korjataan sieltä selätys. Palkinnot tulee jakamaan Riihimäen kaupungin liikuntakoneen johtaja Anniina Ranta. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali, Jyrki Vesterinen, Lappeenrannan Työväen Urheilija. Toinen ja Suomen mestaruus hopeaa, Ismo Korsesmaa, Peräsieniön toinen. Kunniapalkintona Suomen mestaruus mitalimiehille Riihimäki taidelasi Lautanen. Tämän sarjan 4. on Petteri Meskanen. Sarja 100 kiloa. Matolle 3, pronssiotteluun, otteluun numero 253. Harri Niemi, Seinäjoen painimies, viime vuoden SM-kilpailujen 5. Risto Salopuro, Jyväskylän Työväen painiseura, viime vuoden Suomen mestaruus hopeamitalimies. Matolle 2, Suomen mestaruus otteluun, ottelu numero 254, Veikko Nissilä, Pyhäjärven Pohti, Keijo Manni, Peräseinäjoen toive, viime vuoden Suomen mestari, ja Keijo Manni lähtee tavoittelemaan 25. Suomen mestaruutta. Ainoastaan Kustaa Pihlajamäellä on enemmän Suomen mestaruuksia kuin Keijo Mannilla. Kustaa Pihlajamäellä on mestaruuksia 28, ja Manni on täällä ylityksen pikoissa.
sitä Keijo jo.
sarja 100 kiloa. Ensimmäinen ja Suomen mestari. Keijo Manni, peräsenä toive, 25. Suomen mestari. Tero Kettunen saa ensimmäisen varoituksen. Haaparanta johtaa 2-1.
Tomassi Nolla. Ja Valenilla tuolla menee pyöritykset. Ja näin tuolla Franssiakkelossa Vesa Mäkiturja 2-0 johtoon. Haaparanta sai myöskin 2 pistettä ja ottaa tällä hetkellä mestaruusottelua 4-0.
ja Malmille tulee pisteitä. 5-3 tilanne tällä hetkellä. Esa Korkearolle. Sarjan 52 kiloa palkintojen jakoon. Palkinnot tulee jakamaan liittovaltuuston puheenjohtaja, Olympiakomitean jäsen Seppo Kylmänen. Ja Seppo Kylmänen on nyt myöskin Olympiakomitean toinen varapuheenjohtaja. Sarja 52 kiloa. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Reijo Haaparanta, Kauhajoen Karja. Toinen ja Suomen mestaruus hopeaa. Tero Kekkonen, Ylätikkurilan Kipinä. Kolmas ja Suomen mestaruus pronssia, Esa Murtovaro, Ylätikkurilan Kipinä. Suomen mestaruus mitallistelle Riihimäki Taidelaisi Lautanen. Siirrymme sarjaan 90 kiloa. Matolle 3 pronssiotteluun. Harri Koskela, Lapua Virkiä, viime vuoden hopeamitalimies. Ari Lahtinen, Rauman Voimailijat, viime vuoden 5. Mestaruusotteluun matolle 2. Euroopan mestaruuskilpailujen 5. Ja viime vuoden Suomen mestari Toni Hannula, Luoksen voitto. Risto Remsu, Tampereen Voimailijat, viime vuoden Suomen mestaruuskilpailujen 4. Pronssiottelussa tällä hetkellä Ari Koskela siirtyi nyt jo 5-0 johtoon.
Ari Lahtisesta. Ja mestaruusottelussa Toni Annola ottaa 1-0 johdon. Ja saa lisää 2 pistettä 3-0. Työllistää lisää 2 pistettä 5-0. Ja sama tilanne on myöskin bronssiottelussa 5-0. Siellä johdossa on Martti Koskela. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Toni Hannula, HC-voitto. Toinen ja Suomen mestaruus hopeaa, Risto Remso, Tampereen Voimailija.
tanssia Harri Koskela, Lapua Virkkiä. Suomen mestaruus mitalistille Riihimäki, Taidelaisi Lautanen. Tanssijatteluun Matolle 3, Keijo Penskonen, Heinola Mikko, Sakari Taakkalahti, Mäntän Valo. Mestaruusotteluun Matolle 2, Pentti Rasinkangas, Helena Sarasta. Viime vuoden hopeamitan mies. Kaikko Halonen, KV, viime vuoden Suomen mestari, Karja Alen. Ja Kolumbia Kuutonen myöskin, Kaikko Halonen on sinisessä trikoissa. Bronssiottelussa tiukassa tilanteessa on minuutin
tauko. Kummallakaan painijalla ei ole toimenpisteitä, mutta yksi on varoitettu. Ja sitten taaksemenolla Alonen saa yhden pisteen ja siirtyy 3-0 johtoon Pentti Ratinkankaasta. Ja molemmat painijat meille antaa tulla tauolla. Varoituksen joutui näin matkaan alle 0-0 tilanteessa ja Pistin Taittolainen johtaa Ratinkankaasta matkaan 3-0. Thank you.
sarja 57 kiloa. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Kaisto Halonen, KV. Toinen ja Suomen mestaruus hopeaa, Pentti Rasinkangas, Turengin kala. Kolmas ja Suomen mestaruus pronssia, Keijo Pehkonen, Heinola Liikku. Suomen mestaruus mitalisteille Riihimäki Taidelasi Lautanen. Sarja 82 kiloa. Matolle 3, pronssiotteluun Aki Tarino, Turengin sadasta. Jari Salomäki, Nurman Jymy, viime vuoden Suomen mestari. Matolle 2, mestaruusotteluun Timo Lehto, Tampereen Voimailijat, viime vuoden Suomestaruuskilpailujen 5. Saa vastaansa Jarmo Övermarkin Lappajärven Peikoista, Euroopan mestaruus- ja maailmanmestaruuskilpailujen pronssimitalimiehen. Pronssiottelussa punaisessa oleva Aki Tarino oli viime vuonna tämän sarjan pronssimitalimies. Ja pronssiottelussa Aki Tarino saa ensimmäisen varoituksen.
siirtyy 1-0 joukkoon. Mestaruusottelu jatkuu. Pörssijattelussa Aki Tarina saa toisen varoituksen. 3-2-0. Tällä hetkellä tilanne Jarmo Reilomarkin hyväksi 8.
0. Sarjan 82 kiloa palkintojen jako. Palkinnot tulee jakamaan Suomen painiliiton kunniajäsen, Riihimäen voimavinkien perustajajäsen. Yli 50 vuotta painiin toimitsijatehtävissä mukana ollut Paavo Oinaala. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali, Jarmo Övermar, Lappajärven Veikko. Toinen ja Suomen mestaruus hopeaa, Timo Lehto, Tampereen Voimailija.
valmennuspäällikkö Ilpo Seppälä leidistä huoneeseen. Ole hyvä. Mestaruusottelussa Hannu Öyvermar saa ensimmäisen varoituksen ja samoin bronssiottelussa Antti Hirvonen saa ensimmäisen varoituksen. Mestaruusottelussa Pekka Vehviläinen sai ensimmäisen varoituksen. Molemmilla painijoilla on yksi varoitus. Jouni Luokkanen sai varoituksen bronssiottelussa ja näin myöskin siellä molemmilla kilpailijoilla yksi varoitus. Ja bronssiottelussa tulee sitten ensimmäinen suorituspiste. Jouni Luokkanen siirtyy Hirvosta vastaan 1-0 johtoon. Ja myöskin siellä mennään tauolle Luokkasen johtaessa.
ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Hannu Helenmar, Lappajärven veikko. Gracias.
nyt siitä nä. Bronssiottelussa Tapio Sipilä saa varoituksen joukkueelle. Koko kolmikkoa.
kahden pisteen ja siirtyy 3-2 johtoon. Ja ranskaottelussa Tapio Sipilä on siirtynyt 6-0 johtoon. Sarjan 74 kiloa palkintojen jako. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Jouko Salomäki, Norma Jymy. Kunnianpalkintona Suomen mestarille Seine Kello, lahjoittanut kultasepäliike Honkola. Ja lisäksi kaikille suomestaruusmitaleistille Riihimäki taidellasi lauta. Neljäs Seppo Salo.
5. Kari Turunen, Ylä-Tikkurilan Kipinä. 6. Teuvo Sipilä, Kotkan Painimiehet. Päivän viimeinen loppuottelu alkaa. Kyseessä sarja 68 kiloa. Matolle 3, pronssiottelu. Viime vuoden Suomen mestaruuskilpailujen hopeamitalimies Heikki Liimatainen, Lappeenrannan työväen urheilija, saa vastaansa Kari Övermarkin Lappeenrannan Veikoista. Matolle 2, mestaruusotteluun viime vuoden Suomen mestari Mika Viskari, Kainiokosken tähti. Ja hän saa vastaansa Euroopan mestaruuskilpailujen viitosen Jaakko Talvitien Ilmajoen sisaruudesta. Thank you.
tauko alkaa Mika Viskarin johtaessa. Ja Kotaviljeta vastaan 3-1. Hyvä Mika. Bronssiottelussa Heikki. Ottelut jatkuvat. Painikilpailujen johtaja Juhani Lahtinen.
Sarja 68 kiloa. Ensimmäinen Suomen mestari ja kultamitali. Mika Viskari, Tainiokosken tähti.